Tervehdys. Moi moi. Mikä on sun mielestä tärkein aihe tässä kuluvassa vaalikampanjassa? No, suomalaisia tällä hetkellä kiinnostaa tietysti työ ja talous. Eli kun Suomen talous on ollut aika kurjassa tilassa ja työttömyys on noussut pahasti, niin mistä löydetään uusia työpaikkoja, mistä saadaan talouden suunta kääntymään. Ja siinähän vihreillä on erittäin paljon toimivia ratkaisuja tarjolla. Mainitse yksi. Me ollaan puhuttu paljon biotaloudesta, cleantechistä, kiertotaloudesta, siis siitä, että tekemällä asioita aiempaa kestävämmin, niin voidaan samalla myös luoda uusia työpaikkoja ja saada uusia yritysmahdollisuuksia. Ja siinä on kyllä paljon potentiaalia, kunhan vaan kääritään hihat ja ryhdytään töihin. Mitä sä tykkäät Lapuasta, jossa paikkakunta, jossa juuri nyt tällä hetkellä istut ja juot teetä? No, nyt näyttää ainakin hyvin aurinkoiselta. Mehän tupsahdettiin tänne ihan vähän aikaa sitten, että ei olla silleen ehditty paikkakuntaa kauheasti nähdä, mutta että toivottavasti vähän päästään tutustumaan. Selvä. Kiitoksia.